Kello on 5 ja on näinkin kirkasta, mitä äsken oli tuossa ulkona. Mä tulin nyt tekemään brevistä. Mulla on nyt aikaa tehdä tää aamu, huominen, ylihuominen aamu ja varmaan perjantai-aamu myös. Eli inkalla vapaatta tai menee sitten yöduuniin, niin mä ehdin tekee. Meille tuli eilen taas uusi satsi autoa, 9 autoa tuli ja tällä hetkellä mä istun Toyota Centurissa. Ja kyllä vaan, tsekatkaa. Tää on siis ihan niinku luksusta. Täällä on kaiken näköistä. Tonne saatte VHS-kasettia laitettu. Tässä on näyttö. Täällä on niin paljon nappeja. Täällä on hierontaa selälle näissä penkeissä. Eli hierontavaihtoehtoja. Ja V12 kone, 5-litranen. Kyllä. Tossa on kato lisävarusteena kenkälusikka, tai siis varusteena, siellä on ihan paikkakin, mihin se uppoo, niin lähtee tosta pihalle, niin kyllä nyt kengät pitää jalkaa saada. Noin. Ja sitten laitetaan se tonne takas. Tämähän tosta sitten menee noin. Se miltä auto näyttää, on tommonen, on pitkä auto, sellainenkin, ja sit tää tarvii kuskin sitten. Sitten meille tuli Z12 Autex Rideri, Z11 Kube Kubikki, sitten Mark 2 Blitti, sit tuli neliveto Kube Kubikki, pihan puolella Toyota Chaser ja automaattivapari, valkoinen Altezza Kita, musta Altezza Kita. Siinä taisi olla kaikki 9 kappalet, mitkä saapu eilen. Nyt vaan pitäis rupee hiomaan sitten näitä levikkeitä, ja sen jälkeen kittaamaan lisää. Mä en siitä hiomisesta nyt tätä videoa. Mä ajattelin, että tuskin kukaan jaksaa katsoa sitä, kun mä hion ja kittaan, niin mä otan nytten ihan chillisti ton vaiheen. Ja palataan sitten, kun mä oon sitä hienoja kitannut ja katsotaan sitten, miltä se mahdollisesti näyttää silloin siinä vaiheessa. Mutta me palataan vielä hetken kuluttua. Eli se mitä mä oon nyt tehnyt tässä aamulla, niin mä oon ottanut takapuskurin pois. Sitten hionnut tätä takapäätä ainoastaan. Ovesta otin teipit vekeen ja mä oon hionnut tosta ja nyt mä laitoin tähän teippiin. Lähden kittaa tästä vähän lisää ja haen tätä linjaa tästä samalle tasolle. Ja sitten kun se on kuivunut ja hiottu, niin sit mä lähden toista puolta hakemaan. Että saadaan se sitten ihan tasaiseksi. Se on se mitä mä oon tuossa tänään ehtinyt vähän tekemään. Mut mä rupeen siitä seuraavaksi sitten kittaamaan taas vähän lisää tohon ja sitten odotellaan huomiseen. Heitin kittiä siihen päälle ja nyt se saa kuivuu. Ja mä rupeen tekemään sitten duunihommia. Ois mulla tässä joku 45 minuuttia vielä aikaa, mutta ei se nyt niin minuutille oo. Mä menen pyörittelemään noita autoja. Mä haen Altezzan huollosta, vien sen leimalle ja mulla ehkä mahdollisesti on sille nyt asiakas. Niin paljon kaikkea pyöriteltävää, ettei ties mistä aloittais, mutta aloitetaan aamukahvista. Sitä mä en oo vielä tässä aamulla vetänyt. Se on jälleen kerran työpäivä pulkassa ja tänään oli taas vähän meno päällä. Kun on näin paljon kamaa, niin ei oikeastaan ehdi keskittyä nyt tähän videokuvaamiseen. Mutta tänään meni se valkoinen Altezza RS200 leimasta läpi ja siitä tehtiin etänä myös kaupat. Torstaina asiakas tulee sen noutamaan. Äsken tehtiin tuosta Z12 Kubesta, Autex Riderista, kaupat. Sen mä laitan sitten huomen roundille ja saitais se mahdollisesti viikonlopuksi valmiiksi. Mä ajelen tästä kotiin päin ja katsotaan mitä ihmeellistä siellä kotosalla on. Sieltä tulee muuten perjantaina tähän SMX:ään se Extreme customoidut iskarit, niin saadaan vihdoin tää SMX alaspäin. Varmaan siinä lauantaina ehkä asennan kautta vaihdan ne. Katsotaan miten toi aikataulu sallii. Ei mulla muuta. Menkku, miksi sulla hanskat kädessä? Koska minä tarvin hanskamina ja se auton ajo. Mitä sä olit, Menkku, sun autos korjannut? Mitä siinä oli rikki? Se siinä on ötäkä, joo. Ötökkä? Joo, autossa on niin ötäkä. Okei, otit sä sen pois? Ei. Onks vielä siellä? Joo. Mitä se tekee siellä?
Etsii ruokaa toukkaisia. Etsii ruokaa toukkia? Joo. Okei. Mitä sä nyt teet? Korjautaa. Srikki? Joo. No korjaa se. Onko nyt valmis? Ei oo. Juomaa voit helposti kehua. Kunnolla myös ylhäältä ja takaa, sivulta ja... Sen vertaa mä nyt järjestelin näitä, että tässä on vähän tilaa ja asiakas tulee noutamaan tänne Altetsan tosta. Se on nyt valmiina luovutettavaksi. Kuopioon päin menee semmonen. Pihalla mä järjestelin kans vähän nätimmäksi näitä rivejä. Tossa on nyt kubeja ja vähän muutakin boksia. Ja sitten tonne laitan Odysseyt riviä SMX:n pesin kanssa tossa ja tässä kilpaa hetken ajella puhtaalla kiesillä. Mut mä ootan nyt, että asiakas tulis tän Altetsan noutaa ja sit mä lähden kotiin päin, sit on päivä pulkassa. Se on mukavaa, kun joutuu aina motoria pitkin ajaa himaa, niin on keula täynnä noita itikoita. Ei se kauaa puhtaana pysy. Joko sataa vettä tai sitten on noita. Nyt kotosilla ja Penkku kattoo tos vähän puhelinta ja mä laitan YouTube pyörimään telkkarista. Kube esiintyy kohtaa. Nuori Espoo live-kanavalla heittää keikkaa, niin tässä kotisohvat hyvä kattoo tällä ja tällaisina aikoina. Laivan kannella päin Sporassa, niin ne on mielenkiintoisia. Nähdään streamään. Ha! Minkä diilin rossa? Ha! Minkä diilin rossa? Mä oon nyt mennyt päivisiä sekaisin, että minä päivänä mä oon ottanut videopätkää ja minä päivänä en oo, mut nyt on perjantai aamu, mä oon tehnyt aamulla nyt autoa, mä voin näyttää tosta mitä mä oon tänään puuhastellut. Elikkäs tossa on tommonen ohjain yksikkö, mikä oli täällä päällä, sen mä siirsin nyt tonne. Ja parin liittimen johtosarja mä sitten pidennän, että se ylettyy sitten oikeille paikoille. Mut tonne mä niinku kiinnitin ton telineen ja tänne mä teen samanlaisen tuen, minkä mä tänne toiselle boksille tein silloin jokunen video sitten. Sit se on tukevasti täällä kiinni. Tossa on umpion valojen johtosarjaa, eli liittimiä, ABS-tunnistimella yms, niin nää. Mä yritän varmaan vetää tuolta palkin sisältä tänne ja sit jatkan kans niitä liittimiä, mitkä ei ylety paikoilleen, niin saadaan toi tosta piiloon. Ja tosiaan sit mä oon tätä takapäätä kitannu. Tänne mä vedin kans tosi reippaasti kittiä, niin mun ei tarvi koko ja sitä lisällä, niin pääsen hiomaan siitä sitä muotoa sitten hyvin. Ja tuolla myös ja tuolla puolella. Sitten kun se on kuivunut, niin mä pääsen sitä hiomaan kunnolla. Niin rupee täällä puolella pikkuhiljaa sitten olemaan voitopuolella. Mut tosi paljon on hommia, kello 8. Mä varmaan rupeen nyt puuhastelemaan näitä myyntiautojen kanssa. Pitää saada näitä vähän kirittyä ja saada rundille eteenpäin. Siellä on nyt tänään tulossa Hankoon 13 autoa lisää. Ja ensi viikolla ne toimitetaan tänne meille, niin nää pitää olla sitten kierrossa. Mä tosiaan tein tossa aikaisemmin tänne hyvin tilaa sisälle. Järjestelin ulkona kaikki, mahtuu sitten hyvin tänne. Mut ei siinä sen ihmeempää. Mä rupeen tekemään nyt työhommia, sen jälkeen
tuo Benkun iltapäivällä, kun mä pääsen töistä. Inka menee sitten yövuoroon ja tosiaan mä ajattelin, että Benkukaan voisi käydä sitten porukoilla ja sen jälkeen vaikka pyörii vähän täällä Vantaalla ajella ja katsoo, olisiko mitään häppinkiä. Tänään oli ihan törkeä kiireinen päivä. Mä myin 3 autoa tänään. Siellä meni se musta sedani manuaali legacy. Sitten meni se avautu kopeni. Viimeisemmäksi tää ilmajousitettu Browni GRS182. Inka ja Benkku tuli sit työpaikalle ja mentiin sieltä käymään porukoilla. Ja Inka meni nyt työduuniin. Ja Benkun kai nyt vähän ajellaan ja katsotaan, jos Benkku nukahtais tossa autossa ja silleen. Mutta ei siinä, katsotaan onko tässä mitään ihmeellistä. No? Tultiin nyt kotiin, Benkku nukkuu, mä käyn nukkumaan ja tosiaan tää setti on nyt aika lailla tässä ja mä kiitän taas kun katsoit videon, jos oot just eksinyt kanavalle, niin tervetuloa mukaan. Me nähdään taas ensi videolla ja se on tältä kertaa, morjes!